Olen alikärsatti Eero Peltola. Aloitin varusmiespalvelukseni Kainuun prikaatissa viime heinäkuussa ja sieltä sitten tosiaan aliupseerikurssille menin ja sen suoritin ja ylennettiin alikersantiksi ja tällä hetkellä toimin Kainuun prikaatin varusmiestoimikunnan puheenjohtajana. Kainuun prikaatissani on monipuoliset vapaa-ajan viettomahdollisuudet ja täällä on mielekästä suorittaa palvelusta. Me ajetaan varusmiesten asioita, pyritään ylläpitämään varusmiesten palvelusmotivaatiota, viedään varusmiesten sanaa eteenpäin tuonne esikuntaan ja sitä kautta vaikutetaan varuskunnan asioihin. Pyritään pitämään mahdollisimman monipuolisia vapaa-ajanviettotiloja ja niitä varusmiehille. Meillä on täällä hyvin yhteistyökykyinen ja haluinen henkilökunta, jonka kanssa pyrimme keskustelemaan ja keskustelu on ollut hyvinkin rakentavaa ja voimme tuoda heille asioita kuin asioita esille. No, kyllä tämmöinen niin kuin ison prikaatin varusmiestoimikunnassa toimiminen tuo hyvää organisointikykyä ja järjestötoiminnasta ehkä vähäsen semmoista niin kuin ensiaskelta. Ajattelin hakea yhteishaussani keväällä metsätalouden koulutuksen ammattikorkeakouluun. Kesätöitä teen näillä näkymin tuolla Jämsän seudulla.